96 kuukautta vanha lapseni toivoi herkkupäiväksi mutakakkua. Homma alkaa pyhällä kolminaisuudella eli minulla, voilla ja suklaalla. Massa sulaa yhtä nopeasti kuin palkka tilipäivänä. Sekaan laitamme kaikkien masentuneiden sankarin, sokerin. Leivijauhe yrittää nostaa tunnelmaa, mutta tää on mutakakko, ei mikään fitness-sämpylä. Munat vatkataan yksitellen joukkoon. Leivonta on oikeasti vaan testi, kuinka kauan sun hermot kestää. Kun munat on vatkattu, on aika kaataa massa uunivuokaan. Jos haluaisi noudattaa ohjetta, se sanoisi 200 astetta 20 minuuttia. Mä pidän kiertoilma 180 ja 15 minuuttia. Kakku näyttää päältä kypsältä, mutta sisältä se on vielä raaka, aivan kuin minä 12-vuotiaana Koskenrannassa. Sä voit tarjoilla tämän vaniljajäätelön ja vadelmien kanssa. Kiitos kun katsoit videoni. Nyt sinun on aika tykätä siitä ja kommentoida ja tilata kanava ja seurata minua.